Tänään unboxataan ja kasataan Nordscootin Model S9 Plus sähköpotkulauta. Eli kyseessä on siis 25 kilometriä tunnissa kulkeva sähköpotkulauta, joka on varustettu 800-wattisella takamoottorilla. S9 Plus saa halutessaan kulkea 45 kilsaa tunnissa, mutta se on uutena rajoitettu 25 kilometrin tuntivauhtiin. Tästä mallista on myös saatavana Dual Drive-malli, jossa on molemmilla renkailla 600 wattin moottorit. Sen pidemmittä löpinöitä otetaanhan tuumasta toimia ja ruvetaan kasaushommiin. Eli tää lauta on aika tiiviisti pakattu välttääkseen kaikki toimituksen aikana syntyvät ylimääräiset vahingot. Mitä paketin mukana toimitetaan on laturi, ohjekirja ja kasausohjeet, toolkit, josta löytyy kaikki tarvittavat työkalut kasaukseen ja kaikki tarvittavat osat, mitä sä tulet tarviimaan tuossa kasauksen aikana, plus muutama ylimääräinen ruuvi ja heijastin. Tässä vielä laturi vähän tarkemmin spekseineen. Ja ihan perus EU-plugi. Kannattaa aina seurata näitä laudan mukana toimitettuja kasausohjeita, koska tuotteet voi muuttaa sitä mukaan, mitä niitä kehitetään. Esimerkiksi viime vuoden malliin verrattuna. Miten tää kasaus on helpoin aloittaa on laittamalla tää ohjaustanko kiinni itse tähän tankoon. Ja tää toimii silleen, että työntää vaan tosta ton johon tonne ja tangon sisälle ja laittaa sen tosta läpi. Noin, ja siihen vaan 2 ruuvia molemmille puolille kiinni. Sitten etis sieltä pussista 4 tämmöstä vähän pienempää ruuvia ja siihen sopiva 6-kolo-avain. Ja sitten vaan laitetaan ohjaustanko kiinni. Sitten seuraavaksi nostetaan tää dekki tästä ylös. Se voi olla vähän tiukasti siellä, mutta kyllä se sieltä tulee. Nostetaan tuo etupyörä ulos paketista. Loksautetaan se tähän runkoon omalle paikalleensa kiinni. Ja tosiaan katsoit, että sulla on 1 laakeri tässä renkaassa ja 1 laakeri tulee tähän rungon yläosaan. Sitten vaan omalle paikalleen toi etupyörä. Näin. Sitten kaivele sieltä pussista 3 tämmöstä tiivistä rinkulaa. Ihan ensimmäisenä tonne pohjalle tulee tää alumiinirengas ja katso, että toi ohuempi lovi menee alaspäin. Se sujahtaa tohon väliin. Noin. Ja sit seuraavaksi ton alumiinirenkaan päälle tulee tämmönen silikonirengas. Näin. Se menee käytännössä ton alumiinirenkaan tohon ulkopuolelle. Ja sit viimeisenä tämmönen ohut metallilevy tohon päällimmäiseksi. Näin. Tässä välissä sujautetaan tää tanko kiinni tähän itse runkoon. Eli noin. Ja katso, että ne tiivistet menee varmasti tolle hyvin päällekkäin tonne. Ja sit avataan tää lukitusmekanismi, jos ei ole jo valmiiksi auki. Näin. Ja katsotaan, että tää rengas on suorassa tähän tankoon nähen. Eli ihan silmätuntumalla sitä voi sitten jälkeenpäin vähän säätää, jos se on mennyt vinoon vinksalleen. Mutta tää nyt näyttäisi ihan hyvältä näin. Sitten etis sieltä sun varaosapussista tämmönen vähän pidempi ruuvi ja pari tommosta prikkaa ja toinen tommonen pienempi. Ja se tulee nimenomaan tohon ruuvin päähän. Sitten sujautetaan se tosta tangon keskeltä tonne paikalleensa ja pyöritellään kiinni. Katsoit, että se on ihan suhkot kireellä, mutta ei kannata ehkä ihan naama punaisena sitä sinne vääntää, koska se tulee vaikuttaa sun ohjaustangon jäykkyyteen.
Ja tähänkin löytyy kuuskoloavain sun toolkit-pussista. Tässä vaiheessa on vielä hyvä tsekata, että toi tanko on nyt suorassa tohon rengaslinjaan nähen. Sitten kiritään tää tanko kiinni tohon etupyörään, eli täällä on molemmilla puolilla yhdet tommoset isommat ruuvit ja etit tuolta toolkitista toi isoin kuuskoloavain, mitä sitä löytyy. Nämä ruuvit kannattaa kiriä tasaisesti molemmilta puolilta, että tanko pysyy sitten jämäkästi paikallaan. Sitten voitaisiin seuraavaksi asentaa tää etujarrun kaapeli paikalleen. Kato ekana, että näiden jarrukahvojen nämä jarrukaapelit on omalla paikallaan täällä tangon puolella. Kaivele sieltä osien pussista tämmönen pitkä jousi. Ja laitetaan toi jarrukaapelin pää tuolta läpi. Näin. Ja tää jousi menee sitten tosta näin. Ja täällä on tämmönen pieni rautanen sokka, niin sujatat tän kaapelin pään tuolta sokan alta välistä. Näin. Sitten kaivele toolkitista oikein kokoinen kuuskoloavain ja kiritään tää kaapeli niin tiukalle kun lähtee. Ja tostakin voidaan vähän nostaa tota jarrua ja sitten kiritään tää kaapeli tohon kiinni. Viimeisiä asioita ennen kuin päästään tien päälle, eli kaiva sieltä pussista tämmönen pienempi ruuvi ja siihen tommonen musta prikka. Niin laitetaan toi etuvalo. Tosta vaan rullaillaan etuvalo paikallensa. Pistetään vielä jalka paikalle. Se sujahtaa tonne ja siihen löytyy muutama tämmönen keskipitkä musta ruuvi. Sitten vielä jos sulla ei ole asennettu näitä taittomekanismin lukituspäitä, niin laita vielä nää kiinni. Eli tuossa tangon päässä yksi ja sitten täällä takarenkaan yllä toinen. Jos tulee tien päällä ongelmaa, niin meiltä saat tilattua tämmösen monitoimityökalun, joka menee helposti vaikka repun taskuun. Eli tämmönen paketti, ja ei tarvi kuljettaa erikseen kaikkia toolkitin mukana tulleita kuuskoloavaimia. Kurkkasin tossa noin videomateriaalit vähän läpi ja on koko ajan hokenut ruuveista, mutta kututteko te näitä ruuveiksi vai muttereiksi? Pistähän tohon videon kommenttiin sun mielipide asiasta. Tässä vaiheessa on hyvä aika täytellä renkaiden ilmanpaineet ja tutustua Laudan mobiilisovellukseen Minirobot-appiin. Suositellut ilmanpaineet S9 Plus maalille on 2,2 baarin ja 2,8 baarin välillä. Eli valita siitä oma ajotuntuman mukaan sulle mieleinen. Eli näissähän on valmiina tämmöiset 10 tuuman nappula maastorenkaat, jotka sopii tosi hyvin vaihteleviin Suomen ajo-olosuhteisiin. Jos tulee paljon ajoa esimerkiksi kaupungin sisällä asfaltiteillä, niin varmaan vähän mukavampi on pitää isompia ilmanpaineita näissä. Mutta jos ajat esimerkiksi talvella ja liukkaita teitä, niin kannattaa vähän laskea sitä ilmanpainetta sinne. 2,2 baari voi olla aika soveltuva siihen hommaan, että saa enemmän pitoja sitten liukkaammalla pinnalla. Näissä uusissa S9-series sähköpotkulaudoissa on tämmöiset ohuet ajokripit, jotka on tosi mukavat verrattuna niihin viime vuoden paksumpiin krippeihin. Lisäksi S9-series laudoista löytyy tieliikennelain vaatima soittokello. Sitten on etuvalo ja takavalo, joka rupeaa välkkymään jarruttaessa. Noiden sinisten jarruantureiden avulla S9-series laudoissa toimii ABS-moottorijarrujärjestelmä, joka aktivoituu 5 kilometrin tuntivahdin ylittyessä. Eli tässäkin mä painan etujarrua, niin te näette miten se moottori tekee jarrutustyön.
Tässä uudemmassa S9 Plus-mallissa on kokonaan uudistettu ohjaustangon taittomekanismi, jolla me ollaan saatu minimisoitua kaikki taittomekanismin rikkoutumiset. Ja sen lisäksi tuo ohjaustanko tosi jämäkäksi. Otetaanhan tosta toi vähän kurasempi S9 Plus tonne pihamaalle ja lähdetään testaamaan. S9 Plus laudassa on 15 amperitunnin akku, jolla pääsee kesäaikaan semmosen 50 kilometrin matkan. Pidempää matkaa ajaessa suosittelen aina käyttämään nopeusrajoitinta. Tää pienentää tehon syöttö yli 450 wattilla tasaisella tiellä verrattuna maksimi 45 kilometrin tuntivauhtiin. Tällöin myös laudan kantama tulee kasvaa huomattavasti. S9 Plus on rakenteeltaan kompakti ja kevyt 22 kiloa painava sähköpotkulauta, joka tekee sitä helposti liikuteltavaan. Tämän lisäksi vuoden 2024 tieliikennelain uudistuksen myötä yli 25 kiloa painavat sähköajoneuvot tulee tieliikenne vakuuttaa. S9 Series laudat tippuu sopivasti tämän painorajan alle. Jyrkimmissä ylämäissä laatu voi käyttää piikkitehoa jopa yli 1400 wattissa. Mäen nousu onnistuu siis aika näppärästi myös isommilla kuormilla. S9 Plusassa on molemmilla pyörillä PU-jousitus, joka mahdollistaa ajon myös vähän epätasaisemmissa maastoissa, kuten vaikka soratiellä. Jos takuun ulkopuolelle jäävien kulutusosien kanssa tulee häikkää, me tarjotaan Nordscootilla kaikille asiakkaille ilmainen huoltoapupalvelu. Mihin tämä palvelu on hyvä, on esimerkiksi rengasrikon sattuessa. Mitä tähän ilmaiseen huoltoapuun kuuluu, on jatkuvasti kasvava huoltovideoiden galleria ja henkilökohtainen tukitiimi-chatti. Tämän lisäksi valtaosa kaikista varaosista lähdetään suoraan kotimaan varastolta, niin sä pääst nopeasti takas tien päälle. Jos tulee mitään kysyttävää meidän tuotteista tai palveluista, ota ilman muuta yhteyttä vaikka sähköpostilla osoitteeseen support@nordscoot.com. Tässä vaiheessa toivotan kaikille oikein mukavaa ja lämmintä kesän alkua sekä turvallisia kilometrejä tien päällä. Nähdään seuraavassa videossa.